Hellurei ja hellät tunteet. Tänään tulee ehkä mun eniten pyydetty video ja se on mun jokapäiväinen meikkirutiini. Mä en meikkaa joka päivä, mutta aina kun mä oon meikannut, niin mut kysytään, että mitä tuotteita sä käytät, miten sä teet tuon, miten sä teet sun kulmat, niin nyt mä kerron kaikki mun salaisuudet teille. Aloitetaan suoraan pohjasta. Mä käytän aina näitä 3 pohjaan. Mä en ikinä lopeta tämän puhumisesta. Oikeesti siis tää Essencen Skin Tint on niin hyvä. Plus tässä on SPF. Tirtirin meikkivoiteen mä ostin I Love Me-messuilta, koska se oli tarjouksessa. Ja mä näin, että joka ikinen ihminen käyttää tätä, niin mä halusin testaa. Mulla on tosi kuiva iho, niin ihan rehellisesti tää ei ole mun lemppari. Ehkä jos sulla on tosi öljyinen iho, tää voisi olla hyvä, koska tää on super kuivattava. Mä en tiedä näkyykö tuossa kamerassa, mutta tää levittyy tosi jotenkin oudosti. Ja tää on vaan jotenkin tosi kuiva koostumus, mut mä en tuhlaa meikkiä, varsinkin kun mä oon itse käyttänyt niihin rahaa. Mä käytän tän loppuun. Mä laitan sitä vaan mun nenää suurimmaksi osaksi, koska se on mistä mä niinku öljynnyn eniten. Sitten mä käytän Essencen tällaista meikkivoide stick. Tää on sävyssä 160 ja kun mä ostin tän, niin tää oli mulle liian tumma. Musta tuntuu, että kesällä nyt tää voisi olla täydellinen sävyinen, mutta tällä hetkellä tää on mulle liian tumma. Tässä on myös vähän sama juttu, mä yritän vaan kuluttaa tämän tuotteen. Tää toisaalta ei ole mun lemppari, koska tää öljyyntyy tosi nopeasti. Ja siis leikin, kun mä sanon, että tää on mun lemppari Skin Tint ikinä. Tää on tosi peittävä, tässä on SPF 30 ja tää maksaa ehkä 4 €. Tää yksi putilo on kestänyt mulla niin kauan, vaikka mä käytän sitä tämän verran joka päivä. Sitten mun meikki tuntuu tosi kuivalta, jos mä alan tästä nyt levittää sitä, niin mä käytän aina, joka kerta, Rodin Glazing Milk. Se tuo semmoista kosteutta ja tietynlaista glow, mitä mä en saa muista tuotteista. Tää on kuinka paljon mä yleensä laitan sitä, ja mä levitän aina mun meikkivoiteen siveltimellä. Tää on joku vanha H&M-sivellin, mä en todellakaan usko, että ne myy enää näitä. Beauty Blender vaan vie niin paljon itsessään sitä tuotetta, niin mä tykkään käyttää sivellintä. Mä oon niin pahoillani, mä en oo tehnyt YouTube-videoita, mun lähti moneksi kuukaudeksi motivaatio sen tekemisestä. Mut nyt lähempään kesää mulla on tullut se motivaatio takaisin ja mä oon muutenkin niin paljon halunnut kuvaa meikkitutoriaalia, joten tässä se nyt on. Sitten me siirrytään kontouriin ja mä en tiedä miksi, mut jotenkin aina mulla on tosi monta tuotetta käytössä yhteen steppiin. Suuri osa siitä on, että mä oon ostanut joku tuotteen ja mä en halua tuhlata sitä. Mä tuun aina käyttää kaikki tuotteet loppuun. Niin sit mä oon vaan yrittänyt etsiä jonkun tavan, mitä mä voin tuoda ne mun meikkirutiinissa esiin. Esimerkiksi tää W7 Medium Deep Contour Stick on siis tosi hyvä. Mä rakastan tätä koostumusta. Tää blendautuu niin hyvin, mut jotenkin musta tuntuu, että tää on liian lämmin mulle. Niin sit mä otan Revolutionin Cream Bronzer ja laitan sitä tänne. Tää on ihanasti vähän kylmempi sävy ja mä tiedän, että tää näyttää tosi pelottavalta tällä hetkellä, mut trust the process. Otetaan taas mun meikkivoidesivellin ja mä blendaan tän tällä, koska se edellinen meikkivoide, joka tässä on jäljellä, niin blendaa tän vähän paremmin mun ihoon. Myös yksi syy, miksi mä en oo tehnyt YouTubea, on koska meidän tytär on tällä hetkellä 1,5-vuotias ja sillä tulee 4 hammasta samaan aikaan. Ja musta tuntuu, että ne hampaat on tullut oikeesti ikuisuuden. Just kun siellä on tullut 1 hammas, niin siellä tulee vaan toinen lisää ja toi on jatkunut monta kuukautta nyt. Ja mulla myös alkoi mun työssä oppimisjakso koulussa. Tosiaan opiskelen kosmetologiksi tällä hetkellä. Ensimmäinen vuosi on kohta ohi. Oikeasti tässä pitäisi tehdä ihan oma videonsa, mutta mulla on ollut tosi kivaa tuolla koulussa. Mä oon oppinut niin paljon kaikkea uutta, mutta se on vienyt musta tosi paljon. Mä oon koko ajan koulussa tekemässä töitä. Sitten kun mä tuun kotiin, niin mä hoidan lapsen nukkumaan ja jotenkin ei ole löytynyt aikaa. Kohta mulla alkaa kesäloma ja sitten mä voin tehdä kaikki erilaisia videoita, niin ehdottakaa ihmeessä mulle, että mitä videoita haluatte nähdä. Sitten mä otan tämmöisestä paletista tämmöisiä pinkihtäviä sävyjä ja käytän sitä mun poskipunaan. Mä laitan aina eri siveltimellä kaikki kontourit ja poskipunat ja sitten tällä meikkivoidesiveltimellä mä blendaan ne. Upea sävy. Musta tuntuu, että mä voisin nyt tehdä mun kulmat ihan vaan, koska sit kun mä laitan peitevoidetta, niin mä haluan, että mä pystyn kans peittää täältä kulmien alta. Siis käytin just ekaa kertaa tämmöstä microblading kulmakynää Essenceltä. Siitä tulee tällaista. Mut mä vaan näytän teille. Mä en sano enää mitään. Te näette itse.
Tässä on yksi kulma tehtynä ja kattokaa kuinka luonnollinen lopputulos. Sä saat oikeasti tehty tässä niinku pikkukarvoja. Rakastan tätä oikeasti. Mä teen toisen kulman off camera ja sitten mä tuun takas. Sitten jatketaan peitevoiteella. Mä tykkään tosi paljon tästä L'Orealin peitevoiteesta. Se on tosi peittävä ja se ei päivän aikana niinku kriissaannu. Mutta tää haisee ihan joltain maalilta. Mut en mä tiedä. Pidättäkää nenää, jos käytätte tätä. I don't know. Jos siitä tulee kiva lopputulos, niin sit ei mua oikein haittaa, jos se tuoksuu tai haisee tolta. Tää on mihin mä laitan mut sit kuten huomaatte, niin tää on aika tummaa. Otan tätä Essencen Silky Blur sävyssä 130. Ai niin, ja tää oli sävyssä 328. Myös laitan tätä kulmien alle. Sitten, koska tää ei ole tarpeeksi peitevoidetta, niin mä otan sävyssä 160. Ja laitan tänne ylös. Sitten mä vedän tämmöisellä pienellä Real Techniques-siveltimellä täältä kulmien alta. Peitevoiteeseen mä käytän Elfin tämmöstä Concealer Blender, mikä ikinä olikaan. Koska musta tuntuu, että siveltimellä se liikuttaa tosi paljon sitä tuotetta ja mä haluun, että ne pysyy näissä paikoissa, mihin mä laitoin sitä. Mä oon muuten miettinyt, että mä voisin tehdä semmoisen videon, missä mä näytän kaikki eri tavat, millä mä teen heatless curls. Mä oon kokeillut lähiaikoina tämmöisillä vaahtomuovit paplareilla ja nää on ihan mun lempparit. Jos etsii niinku semmoista prinsessakiharaa, niin voin sanoa, että noista tulee, kun sen tekee oikein. Ootteko te muuten kattonut Euphoriaa? Koska siis mä oon nyt joka viikko kattonut Amirin kanssa ja anteeksi nyt vaan, mut mikä ihme tota sarjaa vaivaa? Siis musta tuntuu, että mä katsoin ihan jotain tosi häröä sarjaa ja Euphoriahan on aina ollut semmonen, mut jotenkin mä en edes niinku pysy kärryillä. Ainoa, ketä mä rakastan, on Maddie, ja mä haluan vaan nähdä sen lookkeja enemmän, ja musta tuntuu, että mä haluan recreatea kans sen tietyt lookit. Mä siis kokeilin eka kertaa just näitä Morphin puutereita. Mä en ole ikinä testannut mitään Morphin tuotteita, ja siis tällainen paketti, missä tulee 2 minipuuteria, oli 14,90. Mä en tiedä, tiedättekö te, mutta mä oon aina ollut bad on a budget. Mä käytän kaikki mun tuotteet loppuun. Mä ostan vaan halpoja tuotteita. Essence on mun lempibrändi ikinä. Niin kun mä näin, että Morphilta saa 2 uutta puuteria 14,90, niin minä ostin. Mä vaan testannut tätä pinkkiä versiota tästä ja mä rakastin sitä. Mun meikki näytti niinku 8 tuntia täysin samalta, ihan niin kuin mä olisin just äsken meikannut. Mä en oo ikinä kokeillut niitä Huda Beautyn puutereita, mut mä uskaltaisin jopa sanoa, että tää on dupe siihen, niinku ihan vaan lopputuloksista. Nää tosiaan ei tuoksu miltään. Mun mielestä ne Huda Beautyn puuterit tuoksuu, kai? Katsokaa kuinka ihanalta tää näyttää. Tää on niin silkkimäistä, mä rakastan miltä tää tuntuu. Vaikka mulla on tosi kuiva iho, niin tää ei tunnu yhtään niinku kuivattavalta. Se on myös tämmönen lifehack, koska mun puuterijutut näyttää välillä tältä, joka on ehkä ällöttävää, mutta ei voi mitään, meikkivoidetta menee siihen. Teidän ei välttämättä tarvii ostaa suoraan vaan uutta tai käydä pesee teidän nykyistä, vaan ottakaa tästä vaan tää ja kääntäkää se ympäri. Näin. Niin teillä on puhdas puoli taas mitä käyttää. Oikeesti tää on ehkä noloa, mutta kaikki mun meikit näyttää tältä. Mä siis tosiaan saan PR:ssä jonkun verran uusia meikkejä. Suurimmaksi osaksi mä annan ne teille tai mun äitille, koska musta tuntuu pahalta suoraan siirtyä uuteen tuotteeseen, kun mulla on näin paljon vielä jäljellä kotona. Kyllä mä monin kanssa säästän itselleni ja pidän ne vaan niinku kaapissa, kunnes nämä edelliset loppuu. Mulle nenäkontour on tosi tärkeetä. Kun mä olin pieni, mä vihasin mun nenää siis niin paljon. Mä ajattelin, että se on maailman isoin nenä, mitä kukaan on ikinä nähnyt. Koska mulla on sivuprofiilissa tämmönen ihan pieni kuhmu mun nenässä. Ja kun mä olin pieni, niin toi oli niinku maailman loppu. Siis mä olin niin satavarma, että kun mä täytän 18, niin mä käyn hakemassa nenäleikkauksen. Ja tiedättekö mitä? Täytin 18 ja en todellakaan halunnut nenäleikkaukseen enää. Ja nyt kun mä oon kohta 22, niin oikeesti mä oon oppinut rakastaa mun nenää. Mä tykkään tosi paljon miltä se näyttää. Mut best believe mä tulen kontouraamaan sen. Ihan sama kuinka paljon mä rakastan sitä. Sitten mä käytän Fit Me poskipunaa. Tää on sävyssä 30 Rose. Mielestäni tää ei oo hyvä poskipuna. Mun mielestä oli ihanan sävyinen kun mä ostin sen. Mut siis tätä pitää oikeesti ihan surpoa tonne. Että siitä tulee minkäänlaista pigmenttiä. Mut kohta tääkin on loppu. Niin. Sitten mä pääsen testaamaan jotain hyviä poskipunia. Ehdotuksia saa laittaa. Mä oon siis ostanut tän Rodin Toasted Teddy. Mä tykkään tosi paljon tästä sävystä. Tää on ihana. Ja silloin kun oli syksy, mä käytin tätä niinku joka päivä. Mut nyt kun on kesä, niin musta tuntuu, että tämmönen baby pink on vähän enemmän mun vibaa. Minkälaisesta poskipunasta te tykkäätte? Tykkäättekö te niinku
oranssihtavasta. Mä oon nähnyt kanssa, että punainen poskipuna on tullut niinku trendiin. Se näyttää kiinnostavalta. Mistä tykkäätte? Nyt mulla on niin paljon puutereita mun naamassa, että mä haluan sulattaa ne kaikki yhteen. Ja tää on nyt toka kertaa mulla testissä Morphe Continuous Setting Mist. Tää on tosi ihanan tuntunen naamalla. Mun mielestä mun meikis huomaa heti eron, kun tätä on käyttänyt. Periaatteessa mitä tahansa setting spraytä. Mä vaan rakastan, kun se oikeesti blendaa sun meikin yhteen ja sulattaa kaikki puuterit. Noi on kaikki, mitä mä teen mun pohjalle ja mun kulmille. Joskus mä laitan kulmageeliä, joskus en. Riippuu ihan fiiliksestä. Koska toi kulmakynä tai kulmatussi niin on siis niin hyvä, niin musta tuntuu, että mä en niinku tarvii edes kulmageeliä. Mutta näin mä laitoin. Toi on vähän niinku se tylsä osio mun meikistä. Ne tärkeimmät osiot on mun mielestä mun silmät ja mun huulet. Jatketaan eyelinerin seuraavaksi. Mulla on musta ja ruskea, mutta mä tykkään tästä ruskeasta paljon enemmän. Mä oon käyttänyt paljon kaikenlaisia tämmösiä kyniä ja ne ei vaan toimi niin hyvin. Ne kuivuu tosi nopeasti, niitä on mun mielestä vähän vaikeampi levittää. Sitten kun sä niinku opit käyttää tämmöstä pensseliä, vai mikä ihme tää on, sivellintä, niin sä et tuu vaihtaa enää takaisin. Mä en tiedä, osaanko mä tehdä tän kamerassa, mutta kokeillaan. Laitan yleensä tämmösen powder puff tähän mun pikkurilliin kiinni, niin sitten mä voin niinku nojata mun kädellä tähän mun naamaan, koska it is that serious. Pidetään henkeä ja toivotaan parasta. Hiukset pois tieltä. Siinä on nyt yksi silmä tehtynä ja siis ennen eyelinerin kanssa mulla oli hirveä kynnys ennen kuin mä pystyn käyttämään sitä. Et vaan jos on joku tosi spessutilanne tai jos aurinko paistaa tai jos on joku niinku maaginen päivä. Mut nyt mä oon oppinut käyttää eyelineria tosi kasuaalisesti. Joka kerta kun mä meikkaan, niin mä teen mun eyelinerin ja musta tuntuu, että se vaan niinku, se tuo sun meikkiin jotain ihan uutta. Ilman, että se tekee liiallista eroa mun mielestä. Se on vähän sama kuin jotkut pystyy käyttämään niinku punaista huulipunaa joka päivä. Ja niille se on niinku kasuaalia. Mä en oo vielä ihan siinä. Noin, tossa on nyt eyelinerit tehtynä. Onks ne täydelliset? Ei todellakaan. Onks ne samanlaiset? Ei. Haittaaks mua? Ei todellakaan. Seuraavaksi on se, jos mulla menee eniten aikaa. Ripset on mulle niin tärkeitä. Ensiksi. Shiseido'n ripsitaivutin. On hyvin kallis, mä ymmärrän. Tämä maksaa mun mielestä 30-40 euroa. Mä tiedän, mutta mä lupaan teille oikeesti, mä muistan monta vuotta sitten, kun mä ostin ripsen taivuttimia, jotka maksoi 5 euroa, ja mä ostin niitä varmaan kuukauden välein, koska ne meni aina rikki, ei toiminut enää hyvin, alkoi satuttaa mun silmää, mutta tää on kestänyt mulla varmaan nyt 5 vuotta. Tää on älyttömän hyvä. Mulla on siis hyvin suorat ripset, jotka ei pysy taivutettuina, mutta tän kanssa ne pysyy taivutettuina. Joka kerta kun mä painan tän läpi, niin mä putsaan sen. Ihan vain, että siihen ei jää mitään öljyjä, jotka niinku vaikuttaa siihen. Ja miksi pitää avaa suu aina niinku ihan ammolleen auki? En tiedä. Itse asiassa mä teen vaan yhden silmän ja mä näytän teille sen eron. Tässä on mun ripset nyt ilman ripsaria. Ja mä sain tän tuotteen PR-lahjana. Mut mä voin sanoa, että tää on paras ripsari, mitä mä oon ikin käyttänyt. Tähän mulla menee tosi paljon aikaa, tän laittamiseen. Koska sitten kun ne jää siihen asentoon, niin nämä ripset jää siihen asentoon. Siis tää ripsari ei liiku suihkussa, vesisateessa, vaikka sä hieroisit meikin poistajalla, niitä ne ei lähde. Sitten öljyputsaajalla totta kai lähtee, mut joo. Tää on ihan älyttömän hyvä tuote. Mä tykkään toisaalta vähän semmosista hämähäkkiripsistä. Tää on niinku tämmönen alkukerros. Me ei olla vielä valmiita. 3. kerran. Sitten me annetaan ton kuivua vähän. Koska sit kun toi on pikkusen kuivunut, niin me voidaan pidentää näitä ripsejä. Laitetaan vaan tänne pituuksiin ripsaria. Mä ymmärrän, että kaikki ei tykkää tästä niinku luukista. Täällä saa kans kuulemma tosi erotetut ripset. Mä vaan en tykkää siitä. Okei. Tossa on nytten toi ero. Ilman mitään ja sitten täällä ripsarilla ja taivutetuilla. Nää pysyy tälleen vaikka 2 päivää putkeen. Oikeesti mä nukahin kerran meikit päällä, mä tiedän, ei sais. Mä nukahin meikit päällä, mä heräsin aamulla, mun ripset oli vieläkin siis ihan täydelliset. On vaan niin uskomaton ero. Mä rakastan tätä ripsaria oikeesti niin paljon. Mä teen nyt vielä toisen silmän ja sitten tehdään vielä viimeiseksi huulet. Tässä on kun mä oon tehnyt mun ripset, siis tuossa meni ehkä heittämällä 15 minuuttia.
Joskus on mennyt kauemminkin ja musta tuntuu, kun mulla on kumminkin aika isot ruskeat silmät, niin että tää tuo niin paljon enemmän esiin mun silmiä ja avaa niitä tosi paljon. Sitten viimeinen ja varmaan mun lempiosuus on huulet. Mähän siis ennen käytin tätä NYXin Butterglass eri sävyssä. Mä voin laittaa tähän näytölle, että mikä se sävy oli. Se oli semmonen pinkihtävä, mutta sen jälkeen mun piti laittaa aina peitevoidetta tähän huulien keskelle. Nyt mulla on Essencen Run Don't Walk huultarajauskynä. Tää on mun mielestä niin täydellisen sävyinen mulle. Tää on sävyssä Fortune Cookie ja mun mielestä tää on täydellisen sävyinen. Antakaa mä näytän. Tää on mun mielestä oikeesti niin ihanan sävyinen. Musta tuntuu, että tähän ei tarvii lisätä yhtään mitään päälle, vaan mä pärjään ihan vaan näin 2 tuotteella. Tässä on mun koko meikki. Toivottavasti te saitte jotain tästä edes irti. Mä laitan kaikki tuotteet, mitä mä käytin, niin tonne alas. Oli ihana vaan istua alas, jutella teidän kanssa ja päästä pitkästä aikaa kuvaa YouTube-video oikeesti. Oikeesti mä yritän olla enemmän aktiivisempi täällä. Mulle saa ehdotella videoideoita, varsinkin nyt kesällä. Let me know. Ihana kun katsoitte mun videon. Nähdään seuraavassa videossa.